No niin katsojat, se on semmonen homma, että nyt ollaan tänään käyty katsomassa Indiana Jones and the Dial of Destiny, uusin Indiana Jones-filmi, ja tässä tulee sitten uusi jakso, Seis tai mamma arvostelee. No niin! Siis tää oli todella hyvää tykitystä alusta loppuun. Ei ollut yhtään semmoista väritöntä hetkeä siinä. Siinä mentiin kaikilla hevosilla mentiin ja motskarilla ja kaikilla vemppaimilla. Siis menkää katsoa tää elokuva, nauttikaa, siis oli kaikki ihan kohdallaan. Juoni oli selkeä ja sitten tämmönen aikalaite, joka oli keksitty joskus Archimeden joku tämmönen aikalaite härveli siinä. Siinä piti yhdistää kaksi osaa. Ja niitä sitten pyydystettiin sieltä milloin luolasta ja milloin kaikki oli siis. Ja siis merenpohjastakin niitä haettiin ja siis voi herra jestas, se oli kauhean hyvä. Olihan siinä semmoista niin junan junan katolla oltiin siellä ja puukko oli ja kaikkea, mutta hyvinhän se meni, kun tuli aina tunneli sopivassa kohtaa ja sieltä lensi. Oli kyllä siis pitkästä aikaa täytyy sanoa, että siis tosi hyvä elokuva. Mitä sä olet mieltä, Harrison Fordhan on 80 vuotta ja myös hänkin tässä oli eläkkeellä. Tää on sun ensimmäinen eläkepäivä. No ei näitä nyt, en minä nyt pystyisi noin kovasti hevosella menee ja kaikkea, että kyllähän Harrison Ford hienosti meni. Miten sä kommentoisit hänen roolisuoritustaan tässä? Mutta täytyy sanoa, että siis timantit on ikuisia, että hänellä on hyvä elokuva roolisuoritukset, että hyvät elokuvat ovat hyviä. Joo. Hyvä elokuva nostaa arjen yläpuolelle. Minä olen sen aina sanonut ja tässä se toteutui. Ihan kaikki tuli kivan olosta, ei mitään hätää katsotaan. Kummityttö. Oli kauhean kiva likka, siis sehän keksi kaikkea mukavaa ja siitä saatiin vähän vauhtia. Ja oli kauhean kiinnostunut sitten historiasta. Joo, sen avulla sitten vähän osattiin kääntää niitä, tiedätkö, koodeja oli vähän sieltä 2000 vuoden takaa. Voi, siinä oli paljon niin mä en ole ihan välttämättä samaa mieltä tässä kuitenkaan tästä elokuvasta, että tylsä. Kyllä, tämä oli tylsä elokuva. Tämä oli Sinä olet tylsä. Niin olen ehkä, mutta täytyy sanoa, että ensimmäinen kohtaus siinä. Se, missä Indiana Jones oli nuorennettu, se mikä tapahtuu Natsi-Saksassa, niin siinä oli semmoista Indiana Jones-menoa, imua tällaista. Ja sitten se, kun se jatkuu siellä 60-luvulla, niin okei, tässä on mielenkiintoista, että on vähän niin kuin vanha. Otetaan vähän uutta näkökulmaa siinä, että kuun laskeutuminen on tapahtunut ja ketään ei kiinnosta arkeologia tällä. Mutta sitten on tää laite se, justiin tää, mikä se nyt se Dial of Destiny sitten olikaan. Archimedesin se ympyrä, niin joo, aika repeä. Niin mä katselin sitä ja sanoin, että mitenköhän tää on saanut, niin tästä on valitettu niin paljon internet-arvostelijat sitten. Sitten mä oikein katsoin kelloa, että jaha, se on about 50 minuuttia se kohta, missä sitten tää muuttuu niin kuin hirveen niin action-painotteiseksi, kun se tulee se justiin se riksa takaa jo siellä. Joo, se oli hurjaa, se oli niin hurjaa. Se oli niin hienoja autoja tuli ja kaadettiin ja joo, vaan niin oli. Ja se oli pitkä. Se jatkui ja jatkui. Mulle se oli niin kiva, mä tykkäsin. Ja lopuksi auto näillä vihollisilla oli liian leveä auto, niin sinne jäi. Ei spoilereita. Joo. Niin. Mutta ei se vielä mitään, mutta sitten mun mielestä tasaisesti tää muuttuu tyhmemmäksi ja pitkäveteisemmäksi, vaan koko ajan mitä enemmän se kulkee. Ja lopussa varsinkin tämä suuri loppuhuipennus, missä siirrettiin sitten ajassa taaksepäin, mä haluaisin varmaan useimmat tämän katsojat jo tietää, niin se oli oikein sellainen typeryydessään. Se oli hauska. Se oli niin mukava, ei ole, sinä olet väärässä. Sinä olet väärässä. Se laite. Niiden piti mennä vuoteen 1939, niin ajatelkaa, ne menikin 214 vuoteen, siis ennen ajanlaskun ne alkoi. Niin. Se oli kiva. Hei, siis mulla tuli semmoinen mieleen, että okei, niin
Okei, onhan Indiana Jonesissa ollut vähän yliluontaisia juttuja. Vähän niinku James Bondissakin. Silloin tällöin on vähän semmonen menee yli hilseen, mutta taas vähän samanlainen tilanne kuin James Bondissa tulisi yhtäkkiä vaikka dinosaurus. Mutta hetkinen, mikä nyt oikein sovi ehkä välttämättä niin? Mä olisin jopa kyllä vähän niinku ajatellut, että ne olisi niinku jäänyt vangiksi sinne vuoteen 214. Niin siis mun vähän kummallista, tiiäksä, siis toi niinku tää, että ne menee ajassa taaksepäin, niin se on jo niinku oma, tiiäksä, seikkailu, se on oma elokuvansa jo, tiiäksä. Se tuli niinku, mä oikein katoin kelloa, itse asiassa mä katoin kelloa varmaan 5 kertaa tän satanan filmin aikana. Mitäs kattelit? Ei tarvii katsella, niin. kun se menee se elokuva, et sinä sitä nyt. Mä katoin kelloa, kun se tuli tää aikamatkustusjuttu, mutta herra jumala, tätä filmiä on enää puoli tuntia jäljellä. Tässä tulee ihan uusi elementti tällä, wow shit, vittu, nää menee tapaa Arkimedestä, hei, miten ne, siis mä voisin tehdä kokonaisen live-lähetyksen siitä, mikä tässä käsikirjoituksessa on vikana, mikä tässä on niin epäloogisia, miksi ihmiset käyttäytyy sillä lailla, miten siinä on plot convenience koko ajan. Kato, kun kiva oli esimerkiksi nämä, se oli ilmeisesti sitten 50-luvulla tai siellä. Sitten siinä oli semmoinen kulkue siellä järjestettiin. Joo. Voi miten hienoa työtä oli tehty tämmöinen sodanvastainen kulkue ja sitten se sisustus, kun se oli se Indian Jones, niin oikein semmoinen vahtava helle tulee sieltä. Ja se oli oli ihan hyvin tehty jo. Kyllä. Siis nyt puhutaan siis Indiana Jonesin kämpän sisustuksesta. Jo, täytyy myöntää, se oli uskottavasti tehty. 10 plus antaisi. Aika vuolaasti. Kyllä. Aika kyllä, niinku koska vaan helposti saanut. 3/10, 1,5 tähteä. Ja hei, katsojat, nyt siinä oli myöskin mainos tästä Mega 2 ja se on pakko nähdä. Niin siis Meg. Meg 2. Mega 2. Joo, no niin, se oli tämmönen Seis tai Mamma ampuu tällä kertaa ja varmaan sitten seuraavaksi se Mega 2 eli Meg 2. Joi, tuskin maltaan odottaa, mutta nyt on sun vuoro kommentoida siihen kommenttikenttään, saatana. Keskustelu jatkuu siinä. Oliko minä, kun nyt tässä puhuin paskaa vai äiti sitten, kun puhuu paskaa? Äiti on aina oikeassa. Kumpi tässä puhuu paskaa? Jompikumpi puhuu paskaa? Kerro se kommenteissa ja paina tykkää, jos tykkäät tästä videosta kyllä. Joo, ei mitään. Moro!